Nyt tässä tuonne junan päälle. Tai junan päälle pitäis hypätä tästä. Oi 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 oi, kyllä! Perkele, se tipahti siitä vielä. Ei, se meni multa hutiin se juna, mä oisin päässyt saleen. Vai pitääkö meidän ottaa, että tulee uusi vai lähdetään me tuosta? Mennäänkö seuraamaan? Missä olisi seuraava hyppäpaikka? Vittu! Mekaanikko on oppinut skillejä, kuule! Au. Väistit on minun lyönni! Joo, se on mullekin jo monta kertaa. Pitäisikö tästä olla? Äätä ikikova äkkiä. Ikikova äkkiä. Ei, mulla tänne parempi. Ei vittu. Olikin vähän kaupana, mitä mä tulin. Ei! Aja täältä vaan. Mä vaan vedin siitä yli, vittu. Osuin pintaa ja... Miks tää mopo ei oo mitään? Saatteko te niihin omiin mopoihin nostettua mitään semmosia lisähärpäkkeitä? Ei. No, turpot ja semmoset tämmöset, mut ei mitään lisähärpäkkeitä. Minä en sanu tähän mitään niinku ostettua. Ehkä tämä on tappia. Ettei sit turpoja. En sano ees turpaa sano. Tuppukohan mulla saatana kohta akkukin tästä. Ei täältä. Ikikova. Mitä? Ai siellä tunnelista no, vai? Niin. Mulla on oma tunneli yläpuolella. Mulla on oma spotti, mun vaan pitää tietää milloin se juna tulee. Aa, niin sieltä! Olinaa. Et sä kohta enää kerkeä. Tulos. Tulee. Oi vittu, menee huti. Ei! Perkele. Mä tulin hirveellä vauhdilla suoraan huti tossa. Vittu, kun olet sä kärryittänyt. Onks sulla ihan musta toi vaan? On. Mistä sä ton sait? Siis se oli joku Sunset 2 vai mikä se oli? Mitä? No mitä vittua? Meissä onko näitä vittu... Niin. Mä oon aina halunnut tommoset ylikäytettyjä vittu. Kattokaa sieltä, mutta tähän ei saa mitään muuta vittu ostettua tämmöset lisää sitten. Mitä helvettiä? Mikä yritys tuo oli? Mitä? Täysiä sen kaiteeseen vaan tuo yks vetää. Se oli hieno. Niin pitää keulia niihin kaiteisiin, jos sä yritit hypätä siitä yli. Tuo on kyllä liian kaukana. Yrittäpä saatana päästä tommonen vitu. Tästä pääsee. Mä yritän seurata teitä. Tää tulee tähän jälkeen. Ai! Yes, I did it! Hätä paska. No niin, teidän vuoro. Joo, mä oon seuraava. Onko tässä missä välissä, että saa näitä avonaisia vaunia? Onko sillä ees niitä avovaunia? Niin näkin, aika keskellä. Tässä ei oo tää yksi avovaunu vaan, että ei oo niinkö kauhean isot chanssit. En mä tiedä. What you know, boy? Ei vittu, se oli... Vittu, se oli ikikova, mikä tohon tuli. Säikä hikki. Sä et miettä, se on... Nyt se on se Tony Vaun. Ei vittu. Ei oikein ehkä lähde. Toi oli aika köyhä hyppy, mitä tosta. Come on. Tassu pääsi tuota rekaallakin, niin kyllä te pääsi. Niin. Ei vittu. Seuraava spot. Tässä. Tässä on mun jam. Vittu ylipäs. Mitä vittu? Niin. Terve! Ai! Oh, hello there! Oh, hello there! Mistä sä tänne ilmehyit? Kuhan tulin vaan. Niin Maria lentelee tuolla taustalla, näkyy vaan keho. Vittu! Joo, vaan pittyä sitten menee alamäkeen. No niin, tässä on. Miltä toi näyttää, miltä sitten sua tulee tuolla. Se vaan ajelee, että oli ihan paniikeissa. Vittu, mistä mä pääsen? Täällä ei oikein mitään paikkaa.
jotenkin tää toinen. Vittu. Niin, ei. Oh shit, mikä tipahtaa. Ui! Ui! Mä pääsin tänne, kato! Voi vitun pullettaja. Miten helvetissä sä se sinne mukaan? Mä keulin tänne. Se vaan veti sit seinään. Täällä ei pääse mistään jumala lähtöön. Ei vittu. Joku nyt tulee se. Mitä ei, mä en halua tippua tästä, mä oon sivuttaen tästä. No mä pysyn tästä tälleen. Oh yeah! Astakaa paskaa. Kerkesikö sä sano oh yeah? Mitä? What? Mitä? Kato vaan silleen, mitä helvettiä vanilla vaan lentää tästä. Ok joo, meitti vaan lagasin tohon junaan eteen ja tipuin pois siitä. Mitä hittää? No mä menen takaisin. Astakaa paskaa. Ei nyt. Onko sillä kukkaan näin junan lähellä? Me kaikki. Minä ainakin sue ollaan tässä. Vittu! Eihä! Ei! Jää yli. Aa, mä ajelen puita pitkin. Oi, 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 oi! Ei! Oi oi siellä. Täydellinen. Kato tää. Kato vaan! Oi oi! Pääsin tuon katolle, mutta... Kohta tulee kiiris, menee tuonne sillalle ja sieltä sitten tunneli. Tuosta. Olis hyvällä tulla pääsis. Aika löyhä oli. Kenellä on poliisi? Mulla. Murru. Ai! No mikä hei, toi? Täällä tulee nämä paikat, missä on niinku yhdessä tehtävässäkin muuten vettiin. Vissi. Ei, no menny jo. Fuck. Ei pitäisi oikein hyppypaikkoja tuu. No ei. Oi saatana. Tästä näin. Voi vittu, kun tulee noin aaltoja sitten. Ei vittu, haistakaa paskaa! Mikä vittu täällä räjää? Kuka tässä räjäättelee? Maria, jaa. Jaa, kuka kohan oli. Oi, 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 vittu! Ultimate backflip! Haistakaa paskaa. Oho! Mä hyppäsin suoraan tonne vitun tunneliin. Ei vittu, mä en kerkees. Ei! Et sä sieltä pääse, vaikka sä yrittäis. Voi vittu, mä en nyt siitä yli! Yli saatana! Mä sanoin, että sä et pääse siitä, vaikka sä yrittäis. Toiselta puolelta sitten. Ei! Kerki. Oi! Yeah! Yeah! Huusta tätä tappaa, pakko! Taas saa tää limitoiti. Ei oki mahtava. Sä kuulet stereona ne äänet, minun äänet. Ei, en minä kuule. Niin, mutta kato ku... Niin, kato sen takia kuulekin, kato kun minä täällä, sitten siellä kato... Tulee toiselta puolta, kato stereona ei ollu. Yritä! Almost.
Tästä pääsee ei. Ihan helposti vaan. Oho. Niin, mitä ei kun tää pienenee tää vitu. Kynnys. Tästä kiveen päältä. Oho. Ei siellä mennykkään niinku piti. Mä olin jo siellä, mä olin vittu ihan sen junan päässä, saatana. Töyssä. Noni! No hyppyri. Ei vittu meni yli. Ko sä pääsit sinne vai? Joo. Mitä sä keulit tän? Näkyy. No, Tony, you can do it. Noni! Lähellä. Oi, läheltä liippu. Kohta loppuu. Kato tää. Tähän sä et pysty. Niike, niike, niike. Ei! Huh. Mitä Toni tulee? Mitä? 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 Chanssit loppua. Minun mun prätkä hävii. Sinähän se on. Ei oo mun kuvar. Mitä? Sä vittu. Oi saatana! Mitä tuolla kaa tuo pyörätössä? Ei mitään vittu! Miksi mä hyppäsin sun kyydissä? Ja sitten tässä lukee, että your personal vehicle has been destroyed. Mulla se näkyy siinä vielä oleva. Niin se on mullakin tässä. Mä otan mitä sen kyytiinkin! Mut mä voin ajaa tätä! Mitä helvettiä? Ja ihan sama, mä voin laittaa kypärän päähän ja näyttää sentteri ja töyttää, se on kaikki. Yeah! Kyllä mä sinne silloin kyllä. Hienoa! Hienoa pati! Ante, ante! Titu töhö! Mä en sitten kun mä pääsin siihen kahtoon. Junan päähän sitten mukaan räjähti eteenpäin no, se tänkkä ja... Niin! No niin, kato minut. Se on se junaa kato. Hei, mulla se pyörä on sillä... kyyissä mitä? Stall my bike. Hei, mä voin antaa kyyli helikopterilla sulle. No koetapa laskee ton heliluperilla sinne. Niinku se on sillä tunnelissa tää. Helppoa ku heinän teko. Kuitenkin sit se katoaa sitä junaa vaan sit. Mitäs se pyörä jatkaa kulkua silti? Tällä mä kertaan kerran väistää ton mekaanikko. Näkyyks tää valo sulle kuinka kirkkaan? Vanilla. No... ihan ok kirkkaan. Ei mikään kuitenkaan silleen, että häikäsis, ettei haittaa yhtään. Sori. Sori, yks vaan tuli. Ajaa päälle. Saiks se sun pyörän jo? Mitä helvetti? Hei! No se sit tilaa sitelle sää uuden. Nössö. Sä pystyt enää mennä... No uusi junakin tuli! Jää! No niin äkkiä ennen kuin se menee tunneliin sen päälle laskee. Jää nun tankkerita tällä kertaa. Ui saatana mä pelkseli vielä! Ajattelin, että kyllä mie mahuun, mutta ei väkisi saata. Oi vittu! Olis se! Mitä helvettiä? Kulma voi vittu! Vittu mä hyppään kyvistä, niin tuotte nää se tulla kopterilla mut silloin. Täällä asti. Tupa hakkeen mut. Miten? Vieläkö sulla on ehdinäs? Oho. Mitä vittu tää jää? Tuleekin vaan ryssi tohon. No,
minä sille voin mitään räämälle nyt? No mikä vittu, mistä niitä Maria tulee? Yhtäkkiä ollaan Titanilla tuolta leipä. Maria tulee tyttyy. No näköjään. Mikä saatan on pallon vanilla sun päässä nytki? Ei vissi spottasin tällä jotenkin. Tällä... Tää on varmaan restartannut niin taas sen juna. Tuuks mä sutki hakemaan? En tuu sutki vaan. Tulee alemmas, en mä sua sieltä tuu hakemaan. No hee. Päkki. Tullaan sit. Ei vaan, mikä mä enää. Täällä on? No tässä on Maria Titan. Lentontaidon näytteitä täällä. Nee. Sekin noussu vähän nopeesti. Aika perkele. Hyppää noihin propelleihin. Nää pokaali. Noniin, tulee sieltä! Tulee nyt, saatana. Älä nyt kräslä niitä. Tule, niin tule! Tuo! Juna! Siellä on se silta, odotetaan nyt sitä Mariaa. Ui, saakeli, nää pelkkiä näitä vaunuja. Niin, no se meni sinne. No niin. Me käydään hakee sieltä. Nyt me ei enää ikinä löydä sitä junaa, kato. Tule nyt vittu, kun tää hakkaa toho. Savuaa. Ei savua. Lennetäänkö tunnelista? Ei välttämättä. Älä vituusa. Voisin pääs. Niin. Sure you do. Tämän aikana. Mä laskeudun. Ei Juko tuu. Nyt mä laskeudun tähän ja me mennään tonne sisälle. Fuck this shit! Vittu! Mä olinkin tuolla toisella puolella. Vittu. Se ois muuten, mä laskeudun täydellisesti siihen. Mut sitten tota... Ei oo oikeesti. Laskeudun täydellisesti, mut sitten tota se... Se niinku ne propellit otti kiinni ja se räjähti. Laskeudun täydellisesti. Tota pansaa hyppy. Mulla on laskuvarjo, saatana. Älä vittu snaippaa, mä soitan mekaanikolle. Ei vittu, nyt mä kyllä tulasin väärä. Vittu, mä tulasin hummerin tänne! Kato! Eikö se oo parempi? Mä snaippaan. Pysy paikoillas. Jätkä veti takas. Äkki snaippaa. Ups. Upsista! Meni se sun jeppiski samaan. No enkä mä niin puhu tilapäistä, niin mitään. Kumpi voittaa, mies vai juna? Oi vittu! Jää! Yeah. Mä pääsin tähän jo kyllä. Voi oli näin hyppää pois siitä junasta, mä oi, en kerkii siihen mitenkään. You committed suicide, you died. Ah! Juna, seis! Ai! Nyt on saatana monen juoksumatka. Kyllä taas. Jaa, RPGt. Ahtoliko... Miten sä sen kuulit? Ei mikään, mikä, eikä muotos ryytetä niinku snaipella. Ei. Satana. Ui, satana! Ei varokkaan, no raketit on vaarallisia. Ui! Ui, saatana, kun suhisee. Ui, ui, ui!
Se oli vielä vika panos vittu. Hypätäänkö alas? Sitäkin mä. Joo, mä oon myös siis. Mä tulla juna, niin mä voin tulla. Tai en voi osallistua tähän näin. Mitä? Tulen nyt. Voi vittu! Älä vyöry ihan alas asti, niin voi saa. Mitä sä teet? Vyöryn alas mukee pitkin. Mä otin sen. Hyvä. Kato! Mä oon tulessa! Nyt sä lähet tippumaan kyllä. Miten näet sekin... Mitä sä viskut sieltä? Noin, sehän oli järkevää se tommon. En minä mitään tehnyt. Mitä te riehutte? No tähtäsin vaan Marjaa, räjähti. Onks ne skipam? Räjähti vaan, kun tähtäsin. Mut mä tähtäsin Turpo pistoolilla. On se vaarallista tuo tähtääminen. Mulla aikeena oli ampua Marjaa perseen reikään, mutta se jotenkin nyt kusi. Ja sinne räjähti. Missä se ikikuvia seikkaile? Mä oon tulossa sinne. Voi vittu! Älä tipaha. Se oli jo lähellä. Tulossa. Älä saa! Kosto on suloinen, perkele. Tappanu mut kaks kertaa, kosto on suloinen. Sä aloitit, sä reätit mun auton kiinni. Sä yritit snaipata mun RPG:llä. No nyt mä snaippaan sua vittu noobituubilla. Sano kuka on lähellä. Hyi saatana. Kannattaa varoa sille räjähtelylle. Älä nyt sinä saatana puutu tähän. Puutu kun lopeta. Vittu riehumiseks tää homma saatana. No vittu. Nyt loppu. Ei, mä yritin ampua random noobitubeja, niin menee riehu. Aikas muuta. Sä tajut kuin vaikee nää no niin ja loppu panokset kun tapoin. Mä kävelen pohjassa. Häh? Kävelekäs veen pohjassa? Mitä sä uija? Mä koskes, mä voi vittu. Pitäskö tän uida? Mitä sä mä... Mä pohjas. Siis käveleks sä siellä? Ja kävelin sitä, kun vaan niinku heiluu ympäriinsä ja... Put. Hypätkäämme alas, vai mitä? Odottakaa mua. Odotetaan tota ikilöysääni. Lörtsikkä! Mä hyppään tää kanisteri kädessä ja katon, että osaako tää tiputtaa bensaa samalla, kun tää tippuu. Koska se ois ihan vitun siisti. Se kun ampuis sen bensan sitä ilmasta. Niin, sitten vielä tulis se mun merimyrsky. No niin, hyppäpä. Katon. Ehkä oot väärällä puolella, et sä näe sitä näin vai? Eikö niin. Oot sillä alhaa? Kyllä mä näen täältäkin. Let's go boys! 3, 2... Eikö sytytetä meidän ihteemme ensin tulla? Oottakaa! Mä tein tähän tämmösen viiva. Oottakaa, mä oon vittu pohjas. Älä! Saatana, mä oon vielä lähellä. No nyt kaikki vasta ampuu ihteensä ja sytyttää. Onko valmista? Yes. Vittu! NYT nyt. Mitä vittu? Niin lyö. Joo, tosiaan. NYT. Tosiaan ei saa olla liian lähellä. Joo. Pikku feil. Tuikin kovaa homoa. No nyt tää on pahan. Shit! Kyllä mä lensin hienosti, kun toi yks räjätti sen C4 siihen. Toi. Lensin takaperivoltilla tuolta kalliolta silleen. Voisin ottaa kuva, mutta sekin onnistunut.
Ääny! No mitä nyt? Älkää nyt tappako toisia. No, nobody. No, kiva. Nähtä. Oliko nyt hyvä te? Oli tosi hyvä. No, oli. Mitä tää muuten se pakittaa huonosti? Pakittaa aivan kauheeta se. Sitten ei käännyt tänne.